Joo. Rupesko se vettä heti sotamaan, kun minä tulin vittu tänne ulos? Joo. Elikkä minähän laitoin eilen sinne YouTube-yhteisön niin äänestyksen, että minkä juoksun minä juoksen seuraavassa. Lähdenkö minä parantamaan puolimaraton aikaa? Maraton aikaa vai juoksenko minä ultramatkan 60 kilometriä? No, itse ultrajuoksijathan ei pidä todellisena ultramatkana kuin 100 kilometriä, mutta kuitenkin niin ultramatka on aina kun se ylittää maratoni pittuen, niin 60, eli seuraava juoksu, minkä minä tulen juoksemaan, niin on 60 kilometriä. Ja 1,200 ääntä tuli ja 74% äänesti sitä 60 kilometriä, niin saamanne pitää juostaan seuraavassa 60. Ja kato ottaa missä vaiheessa, että syksyä kohti tässä, jossa kohi. Sitä ennen tietenkin niin reinaillaan tuas ja periaatteessahan se siinä 60 pystyy, niin sitten sen maraton ajan parantamaan. Ja puolimaraton, että ne kaikki juoksuthan minä nyt periaatteessa juoksen, mitä siinä äänestyksessä oli, että kun tuommoinen puolimaraton matkahan on ihan perusmatka mulle nyt, että minä sen saatan melkein viikoittain juosta sen 21, että pitempänä lenkkinä. Ja sitä aikaa kerkii ja parannella monet kerrat, mutta pitkän matkan juoksua kun harrastetaan ja kestävyyslajia ja tämmöistä, niin ne pitkät matkat kuuluu ja haasteet siihen itsensä haastaminen. Katsotaan, miten se haastetaan sitten 60 kilometrillä. Kroppa tuas. Kyllähän se, jos sitä miettii, niin että mihinkä maraton loppuu, niin 60, niin matka jatkuu. Ja siitä ensin 8 kilometriä. No 8 kilometriä juoksen niin ollut 50 kohdalla ja siitä pitää 10, niin sitten on 60 täynnä. Mutta ei siinä. Ja todennäköisestihän se riippuu nyt, että mitenkä se 60 menee, mutta todennäköisestihän minä menen kohti sitä 100 kilometriä. 100 kilometriä sitten, että mullahan on tosiaan siinä älykellossa pelissä on, niin siellä on se 100 kilometrin mitali, niin pakko katsoa auki suoha, kun siellä semmonen on. Niin mutta ei mietitä sen pitemmälle, että keskityttää nyt siihen ja seuraavaan matkaan sitten ja jatketaan harjoituksia. Kopi ja kovasti reenattaa ja reeniä alle vuonna, niin eiköhän se 60-piäkin sieltä sitten irtoa. Mutta ultramatkollahan sitten, niin ultramatkollahan se sinällä ei ole sitten ennen sitä ajan kanssa aikoo vasta oikeastaan ultramatkolla ei juosta ennen, vaan sitten on päätavoite on se, että päästään ylipäätään maalle. Siinä on tosiaan niin matkat alkaa olla niin pitkiä, että jos 60, 80, 100 kilometriä, niin ja sitäkin pitempiä. Sitten on 12 tunnin juoksu ja 24 tunnin ultrajuoksu ja on, että kyllähän siinä niinku taivas on rajana, että haasteita riittää. Haasteita riittää ja katsotaan, että mihinkä asti sitä mennään. Hulluhan sitä pitää vähän olla luonteeltaan kyllä, mutta kaikkihan tietää, että hulluhan minä olen. Hulluhan minä olen. Siksi en tässä varmaan juosta. On vähän hullu. Mutta se hyvä olo, se on se kaiken
kaiken A ja O, hyvää oloa ja nautinto, se olotila. Nyt on monta päivää ollut semmonen olo, niin kuin olisi vähän niin kuin pilvessä tai huumeita vetänyt. Se tuottaa niin hyvää oloa sitten se juoksu ja sitten ne jälkiolotilat ja näin, niin sehän siinä varmaan sitten kiehtoo. Mikä siellä tulee silmässä? Vittu, onko sitä kun itikka pistänyt? Sehän siinä varmaan kiehtoo, minkäläistä. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Kummasempia ihmiset, kun odotellessa ettekä sitäkään. Juoksusta tulee sitten paitsi jäämään, että kyllähän sitä kooste tehdään. Ja tietenkin niin olisi hyvä, jos ne joku haluaa. Saapi tulla kuvaamaan joku, että meikäläinen joutuu aina juostessa tällä kameralla tai GoPro. Tai GoProta minä haluan rinnassa tehdä, kun se vittumasti pomppii tuossa. Niin mulla on aina tämä kamera mukana ja minä välillä otan sen taskusta ja kuvaan niitä väliaikoja. Niin aina olisi parempi kuin olisi kuvaaja mukana kuvaamassa, mutta en tiedä sitten haluaa kukka lähteä 60 kilometrin lenkille mukaan kuvaamaan. En usko ainakaan, että juoksemalla on mukana kukka, mutta autolla varmaan. Mutta se on ihan sama, oli siellä kuka joku tai ei, niin kyllä me kyllä siinä naahalle sua koostaisi siitä väliajat ja tuolla. Ja. Mutta ei siinä mitään. Hei hei.